Sitten Goldobin syöttö ei tavoita Muberia viivasta ja näin polkaisee Pulli ja tekee maali. Se on Juuso Pullin ensimmäinen liigamaali. Markus Poukkula siinä syöksähtää ensimmäisenä hyökkäyksen kärjeksi. Uransa viidettä liigaottelua pelaava Juuso Pulli seuraa perässä ja saa lyödä kiekon tyhjään rysään. Melkoinen salama alku Jypille, ainoastaan 45 sekuntia on pelattuna, kun kotijoukkue johtaa ottelua 1-0.